No niin. No niin. Hei pralla. Hei. Hei. Apua. Kerro. Haluan oppi tanssimaan. Haluan oppi. Minä opetan sinua. Mitä olisi tänään tarjolla? Elvis Presley, rock and roll. Oho. All shook up. Kyllä. No niin. Tykkäätkö Elviksestä? Joo. Elvis on hyvä. On. Mä en harventunut, no. Mutta kyllä se siellä. Lahtikankien mies. Vielä mutta tämä on helppo, tämä on helppo. Okay. No niin. Mennään sivulle 4. 4, 3, 2. 4, 3, 2. Mites se sitten menikään? Napsutetaan sormia. Pam, pam, pam. Ha, da. Ja sitten vähän twistataan. Okei, mennäänkö uudestaan? Tässä toinen liike vielä. Elikkä sivulle. Mennään jo. 4, 3, 2. Taputa kädet. 4, 3, 2. Ja sitten vaan napsuta sormia. Rock and roll. Ha. Ja twistaa. Joo, joo. Ja sitten meillä tulee ihan näitä rokkihyppyjä. Joo. Ja näillä mennään myös ympäri. Eli sä menet 8 potkulla. Hyppäri. Ja myös eli sitten hypyllä joo. Okay. Ja sitten sama toista kautta. Toista kautta, eli se on ne. Sitten tämä. Joo. Okay. Just yes. Näin. Siinä ne on, sitten mennään tota ympäri. Sitten, hei, tekee ilman musa vielä kerran. Joo. Se on koko, me tuu täällä pipussa lahjemaksi, että me jää sille kuka penkiin. No niin, joo. Ja lähtee 4, 4, 3, 2, taputa. 4, 3, 2, taputa paikalla. 4, 3, 2, pysäytä. Ha, I'm all shook up. Ja sitten lähtee ne ympäri. Sitten on ympäri. Ja joo. Mille suunnalla lähdetään? Lähdetään täältä oikein kautta. Tämä on siis meidän oikea. Ja sitten vaan siitä samaa putkeen mennä toiseen puoleen. No tämä pysyy hyvin mukana. Pysyy, tämä on helppo. Kotisokvalla myös. Ei haittaa, vaikka ei osu täysin huomaat. Mullakin yritin mukana, mutta opetellaan. Katsokaa Martin esimerkki. Hyvä tulee. Kyllä. Mä oon valmiina. No niin, musa soimaan. Elvis is back. Well, I bless my soul, but what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting wild as a pig. I'm in love. I'm all shook up. Alusta mennään, nel. Well, my hand is shaking and my knees are weak. I can't seem to stand on my own two feet. Who do you think of when you have such luck? I'm in love. I'm all shook up. Yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up on the field. When I'm near the girl that I love best, my heart beats so it scares me to death when she touches my hand. Oh, what a chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. My tongue gets tired when I try to speak. My inside shake like a leaf on a tree. There's only one cure for this body of mine. That's to have that girl that I love so fine. She touched my head and what a chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. Get it? I'm all shook up. Me I'm all shook up. Hey! Loistava! Elvis!